tässä näin tulee toi mun me... Sano nyt mikä se oli. Mikä? Tässä näin tulee mun. Elias saa vastata mikä. Mikä? Mikä? Loki. Vlogi. Jaa. Eli siis mun päivä. Pääsin just koululla. Menen kauppaan, on päässyt tuolta asti. Tuolla on kauppa. Ai siellä jotain lämmitä. Joo, ja me mennään ostaa siltä Primea. Eli siis Primea. Sitten kun on 100 tilaajaa tulee Q&A, eli heittäkää kommentteja jotain, niin mä voin vastata niillä sillä videolla niihin. Ai, Julla vai? Niin. Mietin vaan, onko se vastannut jo. Niin. Siinä on Elkku boy! Haetaanko takaa Raikona? No, arvaa. Ei ihan hitosti. Eli haittaa. Eli ei. Kyllä. Eihän se No ei haittaa. No joo, ei tietenkään hitto haittaa. Kumpi mun pitäisi aloittaa? Minecraft Hardcore vai Fortnite? Ehkä mä aloitan Minecraftin, koska mä en tykkää hirveästi Fortista. Autoilija ja päälle. Sä saa sitä GoProota vaikka. Ja puhelimella lähtee kuvaa. No ostamme jossain kohtaa. Mitäpä Raimia saa? Ehkä punaisen, jos siellä on. Koska mä oon repussinistä Primea. Mä ostan ehkä punaista tai aispoppia. Mä menen ottaa punaisen. Hinasta nyt vähän. Elkku oota. Elkku. Tunne. Tuleeko se Julle naukolle? No, tässä voi tulla vaikka vähäsen niitä QVA-videon. On 8V, tykkään aika paljon koulusta. Tykkään Primestä. No, siinä oikeastaan taisi olla mitä tuli mieleen. Ja asun Kihniöllä. Siellä on marketti. Maukka.
Niitä on tuo punasta. Missä? Tää. Mä otan noit. Siinä on ostokset. Eiku noin maksaa kun onko sulla vai? Ei kun en mä sitten kautta toista. Julle tulee tohon. Se ostaa mulle 2 Punasta ekaa kertaa. Mutta sä oot maistanut aispokkia tässä pienessä. Oon aika montakin kertaa ostanut aispukkia. Tai mä sanoin, että ostaa sinisen ja punaisen. Ja mulla on sinistä repus. Tähän menee euro. Ai, okei. Okay. Tai siis 90. Aispappi ei ole kovin hyvä, niin miksi sä otit sitä? Sä sanoit, että sä tykkäät aispoppista. No joo, mutta ei se kovin hyvä ole. Haluatko YouTube-videolle? Ostatko tosta Haluatko punaisen ja YouTube-videolle? Ai punaisen sinisen. Niin, kun mä ostan aispopista. Hei, ostiks sä noi? Jordanit. Äiti oli ostilla. Mistä? En mä tiedä. Sullahan on Jordanit jo. Niin, toiset. Haluatko sä... Häh? Häh? Haluatko sä mitä? No, haluatko sä YouTube-videolle? Kengät näkyy juuri. Mä kuvaan mun vlogia. Elokuun kanssa. Ekaa kertaa punasta. Tykkääksä sä noista enemmän kuin niistä toisista? En mä tiedä, eikö sulla paljon? Ei. Mä kuvaan vlogia. Punainen vestin toppeli, ja valkoinen markkinas. Punainen vesti. Voitko sä kuvata hetken? Joo. En mä nyt pysty. Ja sitten valkoinen mallunas. Valkoinen mallunas. Tiipappa. Eikö sä veis sen? Joo, yhdeltä. Hitto, tää on vaikeeta. Hitto, tää on vaikeeta. Mä oon sinistä repussa. Saiko sä Elias tuoda sen? Kävikö äitellä sen?
Mitä he saada? Mä varmaan lopettelen tässä nyt. Moro kaikille!